Haluatko ilmatilanteen valvojaksi ja taistelujohtajaksi? Vaatimuksena kurssille pääsy on virheetön värinäkö ja näkö laseilla korjattuna vähintään 1.0. Lisäksi sulta edellytetään hyvää fyysistä kuntoa ja soveltuvuutta ja halukkuutta johtajakoulutukseen. Kurssin suorittaneista osa siirtyy Lapin ja Karjalan lennostoihin pääjohtokeskusten, valvontakeskuksen tilannevalvojien apulaisiksi ja osa jää ilmasotakouluun aliupseerikurssin apukouluttajiksi. Palvelusaika on 347 vuorokautta. Ei muuta kuin hakemaan.